C5 Corvette, legendaarinen sporttipiili ison veden takaa. Varmasti hätäinen laitos. Mut voisiko tommonen turvakaarien ja semisliksien kanssa varustettu Amazoni olla vielä hätäisempi? En osaa yhtään sanoa, mut eiköhän me oteta selvää. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Jälleen on koittanut se hetki, kun päästään fiilistelemään kisailupuuhiin. Ja tällä kertaa kiitoradalla onkin asettunut näyttävä tummanpuhuva tutkapari, joista toinen on valmistunut samana vuonna, kun ihminen väitetysti käveli ensimmäisen kerran kuun pinnalle. Eli kyseessä on rankast modattu Volvo Amazon vuodelta 1969. Ja Amazonin kanssa hippasilla lähtee linjakas ja pitkäkeulainen sporttiauto Amerikan maalta, eli Corvette vuodelta 1997. Molemmista tämän päivän kisa-autoista vetävä akseli löytyy takaa, mutta sen lisäksi ihan valtavasti yhdistäviä tekijöitä ei sit olekaan. Sillä Corvette on virtaviivainen ja suorituskykyinen kaksipaikkainen urheiluauto, kun taas Amazon on alun perin suunniteltu turvalliseksi ja luotettavaksi koko kansan kulkupeliksi. Tänään suhataan tuttuun tapaan varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin lähdetään suhailemaan sen enempää, niin otetaan pienimuotoinen juttutuokio päivän kuskien kanssa, jonka tarjoaa eteläisen Suomen raikkain täyden palvelun autokauppa VS Motors, joka toimittaa autot kaikkialle Suomeen. Ankarasti viritetyn Amazonin kanssa kisailemaan on saapunut Volvo-mies Suomen Chicagosta. Morjesta Juha. Morjesta. Mitä mies? Ei mitään, tänne Vampulaan lähdettiin vähän kilpailemaan. Kilpaa on tultu ajamaan ja Juu. aika sähäkän näköisen Amazonin kanssa ollaan kilpaa tultu vissiin ajamaan. No joo, tää on tämmönen 69 vuosimalli vanhus. 69 vuosimallin vanhus, no kyllä vaan juu, on elämää nähnyt, mutta ilmeisesti on aika rankalla kädellä kokenut muutoksia ja modauksia. Joo, kyllä siihen on aika paljon tehty muutoksia. Mites toi, jos lähdetään asiaa perkaamaan vaikka tuolta pannuhuoneen puolelta, niin millainen mylly sieltä löytyy? Joo, siellä on Volvon 2,3 litrainen vinokone ruiskulla ja karretin turboa ja sen sellaista. Turpotettu vanha kunnon vinokone. Kyllä. Eli nelimukeinen ja on kunnioitettu original-brändiä sen verran, että on Volvon tuotteessa pysytty. Kyllä, kyllä. Minkä verran vinokone suurin piirtein voimaa tuottaa? Siinä on noin 350-380 hevosvoimaa siltä väliltä. Okei. Alkaa vanha Amazoni varmaan aika pirteästi liikkumaan. No joo, kyllä se tohon koriin on ihan riittävästi. Ihan varmasti. Tehoa. Kuitenkin varmaan noin 4-5 kertaa enemmän, mitä tässä vakiona on ollut. Juu. Tästä luokkaa voisi kuvitella. Sitten mites toi voimansiirto-osasto? Siellä on laatikko Volvon 5-lovinen isommasta Volvosta ja isommasta Volvosta on perää. Ja 5-lovinen manuaaliboksi ja luonnollisesti takaa vetää. kyllä, takaa vetää. Ilmeisesti ihan molemmilla pyörillä joku lukko siellä on kanssa. Lukko löytyy kanssa. Ja sitten sisään on laitettu kaarta ja kuppipenkkiä. Joo, siellä on kaaret ja kuppipenkit ja sen semmoista ja kaikki ylimääräinen riisuttu pois. Että Sillä on niin race-henkisesti kyllä. rakennettu kovaan ajoon. Kyllä. Aikamoinen paketti. Ja ilmeisesti tämä ulkokuorta on myös duunattu. Joo, ulkokuorta on vähän duunattu, että siitä on puskurit poistettu ja kattoluukku poistettu. Ja Virtaviivaisemmaksi kyllä, tehty. kyllä. On kyllä niin todella onnistuneesti rakennettu, kyllä, että on hyvän näköinen kokonaisuus. Juu. Tänään olisi tarkoitus ajaa Corvetteja vastaan. Juu. Mitäs luulet, että tulee Amazonin kanssa käymään? No sen nyt saa nähdä, että Corvette on tietysti automaatti, että siinä nyt tulee vähän etuja ja että miten pidot riittää ja pykälät menee tupaan, niin siitähän se on kiinni. Varmasti on ne päivän niin kuin, tärkeimmät elementit, että millainen kepin kanssa saa olla tarkkana ja pitoituskin niin liikaa kummallakaan on. No näinpä. Eiköhän tästä tiukat kisat saada aikaiseksi. Niin. Kyllä. Ei muuta kuin tsempit vetoihin. Kiitos. Olisiko sun vihdoin aika ostaa täydellinen isänpäivälahja sun rakkaalle Bensis-isille? Ei kerkeä isänpäiväksi enää. Tää tulee vasta ulos isänpäivänä. Aivan. Tämä kyseinen tuote sopii täydellisesti myös joululahjaksi, eli kyseessä on paita, mikä on varustettu just sun valitseman auton tai menopelin kuvalla, mikä on piirretty tämmöiseen hulvattomaan karikatyyrityyliin. Mä otin tietysti mun paitaan kuvaa mun rakkaasta hiiliveturista, siitä kulkee mukaan. Ja näähän ei ole todellakaan mitään sieluttomia tekoälyluomuksia, vaan jokainen kuva piirretään huolellisesti käsityönä. Mutta tästä johtuen me voidaan duunaa vaan hyvin pieni rajattu erä, että kaikki kerkee vielä pukin konttiin. Ja näitähän löytyy totta kai meidän verkkokaupasta eli automania.fi.
joten tilaahan omas huippuäkkiä. Nyt heti Vikkelään. Ja yön mustaa Corvetteen rankasemaan on saapunut Loimaan seutukunnalta kotoisin oleva automies. Morjesta Juho. Moro. Mitä äijä? Ei mitään, tultiin Corvetteja kokeilemaan. No kyllä. Ja on kyllä viimeisen päällä komia Corvetteja. Kiitos. Kertoisitko sä vähän lisää tästä kyseisestä yksilöstä? Se on tommonen 97 vuoden C5. Siinä on 5,7 litrin L1 ja V8. joo, Takavetoinen kaiketi. takavetoinen jo. Automaatti. Automaatti. On varmaan aika kiva peli ajella. On se ihan mielenkiintoinen kyllä. Minkä verran Corvettes voimaa on? Se on täysin vakio, siinä on 344 heppaa. Olisiko ollut alle 500 nyttonia vääntö. Mutta varmaan kuljettaa kuitenkin aika mukavasti. Kyllä se ihan ok menee. Mites tää sit ulkokuori? Onko siihen jotain tuunailua tehty? Ei, pientä tummennusta ja ottaa lippaa läppää, mutta aika vakio siitäkin. Eipä se kyllä paljon sen kummosempaa vaadikaan. Ei. On aika näyttävä paketti jo tehtaat tullessaan. Tänään olisi tarkoitus kisata tuommoista vanhan liiton Amazonin Volvoa vastaan. Joo. Mitäs luulet, että Corvetten kanssa tulee käymään? En tiedä p***lää. Kyllä se hienosti on Volvo tehty, että kyllä voi tasainen olla. Toisella on manuaali, mutta vähän kevyempi ja toisella Niin. automaatti. Saa nähdä. Eiköhän sit tiukat kisat saada aikaiseksi. Joo, Ei muuta hei kun tsempit vetoihin. kiitos. Kuulostellaan tähän väliin vielä, että millaista metakkaa Vinokone ja V8 tuottaa. Komiasti murisoo Jenkki V8. Komiast Vinokone Amazonin aukuu. Kisaset on soundit. Pyöräytetään sit prokkis käyntiin lentävin lähdöillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Mennään tsekkaa, että millään käy. Hyvin murise. Ekas vedos lähtö on mukavasti synkas, mut hyvin nopeasti Corvette nappaa piikkipaikan haltuunsa ja 400 metrin päätteeksi Amerikan rauta saapuu ensimmäisenä maaliin. Hallota. Hallo. Eka rykäsy otettu. Joo, kyllä se ihan hyvin meni nyt ainakin. Hyvin meni. Voitto tuli Corvetella. Joo, vissiin. Noniin, very nice. Veditkö sä pakkovaihteita Joo, ykkös vai pakko ykkösellä lähdin. ykkösen kanssa Joo. lähdit? Noniin, jumat suikkeli. Ei mitään, saman pelikirjan kanssa varmaan seuraavaa sit vaan vai? Joo, luultavasti. Ei mitään, jatketaan harjoituksiin. Joo. Terve! Moro. Eka kiskasu otettu. Joo, huonosti kävi. Okei. Mitä Tunnustellessa tossa, että tuliks jotain vaihdemissia tai... pikkasen ehkä tökki nuo vaihteekin tossa. Okei, vähän oli Hakusessa. kepin kanssa, niin Kyllä. Joo. No mut mitäs sit seuraavaa? Muutettaisiko vähän lähtönopeut? Voitais vaikka kokeilla 40. 40 seuraavaa. Noniin, ei mitään. Tehdään sillä ja koitetaan seuraavaa sit vaan. Näin tehdään. Yes. Sitten vaan 40 seuraavaan starttiin. Katsotaan vaikuttaisiko lopputulokseen. Matalemman lähtönopeudelle ei suurta vaikutusta lopputulokseen ollut, eli Corvette ottaa voiton tästäkin verosta kotiin. Mutta koitetaan seuraavaksi nadista nostaa lähtönopeut, josko silloin olisi sit enemmän vaikutusta asiaan.
Nyt oli meininki vähän eri tavalla ja jonkun verran raikkaammin tuntui lähtevän toi Amazonikin nyt. Ja kyllä vaan kolmannes lentäväs lähdössä saadaan aavistuksen tiukempi taisto aikaiseksi ja hetken aikaa taivalta taitetaan rinnatusten. Mut jälleen kerran loppuu kohden Corvetella on enemmän menohalui ja veto päättyy Amerikan raudan voittoon. No niin, lentävät rykästy alta pois. Joo. Meni vissiin ihan Corvetella suotuisasti kaikki. Joo, kyllä ihan hyvin meni. No niin. Mites niin varmaan kaikki lähdit tosiaan ykkösen kanssa? Joo, kaikki oli ykkösellä. Niin. No niin, kyllä. Seuraavaksi olisikin sit paikaltaan lähdöt vuorossa ja 90-luvun Corvetessa ei varmaan mitään launch controllia ole. Joo. Mutta jarruun vasten varmaan vähän pystyy kierroksia Joo, nostamaan. kyllä se vähän antaa, niin, mutta katsotaan miten kannattaa. Niin. No niin, ei mitään. Lähdetään niitä rykimään seuraavaksi. Vaan. Selvä. Kiitoksia. Joo, ehkä mä tähän sittenkin laitan sen automaattilaatikon. Okei. Oliko taas pykälien kanssa vähän hakemista? Pykälien kanssa vähän hakemista, joo. Okei. Snadi pikku resonointi käy kans, mutta... No joo, tää pitää vähän tällaista resonointia. Joo, pitää reiskaarin tunnelmakin olla. Joo. Kyllä. Miten Eikä täällä radiopuolelta paljon kuulee. No ei varmaan liikaa, joo. Miten minkä pykälän kanssa lähdit nyt kahteen viimeiseen syöttämään? Siis kakkosella lähinnä tähän viimeiseen. Viimeisen lähdit kakkosella? Joo. Sen toisella mä vahingossa vetäisin jo 3 tupaan. Niin se meni, joo. Mites niin seuraavaksi olisikin paikaltaan lähdöt vuorossa, niin... No joo, nyt täytyy toivoa sitten, että niistä tekee jotain ihmeitä. Joo, eiköhän se tatsi sieltä olla löytymään. Nyt on otettu vähän tuntumaa alle. Kyllä. Ei mitään, jatketaan Rene. Hei, pst! Jäät vissiin vähän funtsi, että miten näitä karikatyyri-kledjuja oikein saa tilattua. Prosessi on hyvin yksinkertainen ja se sisältää 3 helppoa steppiä. 1. Ota kuva autosta tai menopelistä, minkä haluat paitaan. 2. Tee tilaus automanen.fi, lataa kuva sinne, valitse paketti ja oikeat värit. Ja 3. Vastaanota maailman paras lahja. Ja 4. Tykkää tästä videosta ja pistä meidän kanavan seurantaan. Kiitos. Sitten onkin aika siirtyä perinteisten paikaltaan lähtöjen pariin, joissa pito on tärkeä elementti, joten semislikseillä varustettu Amazon pääsee näissä todennäköisesti paremmin elementtiinsä. Lähdetään kattoo kuin käy. Valmista! Paikoillanne! Valmiit! Oli pirteä startti molemmilla. Hyvä duuni jätkä. Nyt on tasaisen näköistä. Ekas paikaltaan veros Corvetella huomattavia pitohaasteita, kun taas pitävemmillä renkailla varustettu Amazon irtoo pirteästi viivalta ja Volvo kampee itsensä keulilla toimien hetken jopa suunnan näyttäjänä. Mut yhtä kaikki loppuu kohden Corvette löytää lisää menohalui ja pyyhältää ohi ja ottaa rehdinvoiton kotiin tästäkin verosta. Eka paikaltaan rykäsy otettu. Joo, Kulles meni. kyllä se siinä meni. Vähän alkuun sotiin, mutta kyllä sit otti pidolle. Noniin, pikku sutasut kärkeä sit mentiin. Joo. Mut ihan näyttävästi hyvin se lähti kyllä. Joo, kyllä se ihan hyvin varmaan lähti. Sä vähän jarruun vasten nostit. Joo, pikkasen. Noniin. Ja saman pelikirjan kanssa varmaan seuraavaan. Joo, mennään samalla. Jes, jatketaan vaan. Kiitoksia. Sehän oli pirtsakan näköinen startti. No joo, siis suht hyvin lähti, mutta kyllä se näköjään tuolla lopussa taas pyyhkäs ohi. Okei, lopussa kiipes Amerikan pekotin ohitte. Joo. Mutta niin startti oli varsin onnistuneen oloinen. Joo. Nyt taas pykälät löytyy kaappiin aika hyvin. No nyt löytyi pykälät, joo. Noniin. Siitähän se alkaa tekeytymään sitten. Joo, ei muuta kuin kokeillaan Niin, lisää. seuraavan kimppuun vaan. Joo. Jes, jatketaan. Sitten ei muuta kuin vehkeet uudestaan viival ja toisen paikaltaan lähdön kimppuun. Valmista! Paikoillanne, valmiit!
Tokas paikaltaan vedos korvettemiehen reaktioaika on täsmällinen ja muutenkin suoritus moitteeton, ja tämä yhtälö palkitaan rehdillä voitolla. Sit vaan vehkeet viimeisen kerran viivalla. Katsotaan saataisiko jotain juonenkäänteitä aikaiseksi. Valmista! Valmista! Paikallainen! Valmis! Nyt tuntuu, että oli paljon tapahtumia tuossa startissa. Oli molemmilla pikku pitovaikeuksia ja mahtaako jopa Amazoni ottaa kärkeä ainakin hetkeksi keulapaikan. Tällä kertaa molemmat saa skarpin startin aikaiseksi ja jälleen kerran alkutaival taittuukin melko tasaisesti. Mut jo tutuksi tullutta kaavaa noudattaen loppuu kohden korvette kipittää lujempaa ja ottaa 6. perättäisen voiton kotiin. Sit päästäänkin päivän tilastomerkintöihin ihmettelemään. Tän päivän kisabiilit merkataan takavetoisten taulukkoon ja tänään nopeampi korvette suorittaa varttimailin ajassa 14,65 sekuntia, kun taas Amazonin varttimailin ajaksi merkataan 15,18 sekuntia. Ja 0-100 puolestaan taittuu kostealla asfaltilla lähes identtiseen aikaan, kun Amazoni kellottaa 100 ajassa 7,23 sekuntia ja korveten ajaksi merkataan 7,22 sekuntia. Simmoset olisit tän kerran mähinät. Ensi videolla onkin sit hyvin toisen näköistä kalustoa suhamas. Nyt vaan, se on moro!